piti kertoa oma tarina, mutta sitten ajauduinkin kertomaan juutalaisista ja Israelista. Mutta tämä kuitenkin liittyy asiaan, sillä juutalaisten ja Israelin tarina on tärkeä tarina, jonka Jumala on asettanut meille todistukseksi ja merkiksi siitä, että hän toimii maailmassa ja vaikuttaa. Mutta jätetään nyt hetkeksi tämä, se tulee kuitenkin vastaan vielä monessa kohtaa. Ja jonkinlaista yhteenvetoa näistä alkutarinoista, vaikka tämä nyt vähän hyppii sinne ja tänne, en oikein tunnu pääsevän asiaan, mutta on monia aiheita, joita haluan keskustella. Ja lähtökohta on kuitenkin se, että minä, joka lähtötilanteessa olin eräänlainen tieteeseen luottava, voisi ehkä sanoa tiedeuskovakin, niin tulin yhtäkkiä näkemään, että Raamatussa on jotain yliluonnollista ja todella niiden asioiden perusteella, jotka silloin opin, ymmärsin, että se on todella yliluonnollinen kirja. Sitten seuraa kuitenkin hirveä määrä kysymyksiä ja ongelmia, joita joutuu sitten ratkomaan. Että onko se sitten, miten paljon, jos siinä on yliluonnollista aineistoa, kuten nämä ennustukset on, jotka ilmiselvästi ja todistettavasti ovat toteutuneet vuosisatoja ja tuhansia myöhemmin, niin entäs sitten se muu sisältö, onko se koko kirja otettava yliluonnollisena, niin kuin on tapana ollut kutsua Jumalan sanana, vai onko jossakin rajoja, joiden perusteella. Itse olen yli 50 vuotta tätä asiaa selvitellyt ja minä en sanoisi, että Raamattu on Jumalan sanaa, mä sanoisin sen asian hiukan eri tavalla. Mä sanoisin, että jokainen sana, mikä Raamatussa on Jumalan tarkoittama, että se sana on siellä. Myöskin ne kohdat, joissa joku muu puhuu ja kaikki tällainen. Ja se on sitten se lähtökohta, jonka varassa ryhdyin sitten tutkimaan asioita. No sitten seuraa monia muita kysymyksiä. Esimerkiksi se, että Raamatusta voidaan laskea ikään kuin ihmiskunnan ikä. Ja päädytään esimerkiksi Luther sen aikoinaan laski ja monet muutkin. Ja kaikissa tapauksissa päädytään, että ihmiskunnan ikä ja elämä maapallolla ikä on noin 6000 vuotta. No tiedemiehet sanoo, että muutama miljardi vuotta tai vähintäänkin ihmiselläkin kymmeniä tai satoja tuhansia vuosia. Mistä tässä ristiriidassa on kysymys? Voiko molemmat väitteet olla tosia? No ei tietenkään, mutta sitten oli ryhdyttävä ratkomaan tätä asiaa. Ja sitten vielä kaikkea muutakin aineistoa, joka liittyy tähän, niin piti ruveta tutkimaan. Yksi tärkeä asia liittyy myöskin ihmisen olemukseen ja viime vuosien aikana ymmärrys ihmisen DNAn ympärillä on tuonut yllättäviä todisteita. Mutta ei mennä niihin nyt. Ajattelin nyt puhua evoluutioon liittyvistä asioista. Tuollahan ne kaiken maailman tutkijat kaivelevat maata ja löytävät sieltä luunpalasia ja muita fossiileja, kutsuvat niitä fossiileiksi ja sitten kertovat meille, että ne ovat miljoonia vuosia vanhoja. Mutta tähän liittyy nyt sitten tämä ajoituskysymys. Lähdetäänpä ihan alusta, niin jos sä menet tuonne luontoon ja otat sieltä käteesi kiven, tai menet rannalle ja otat kourallisen hiekkaa, ja jos sitten kysyt, että kuinka vanha tämä on, niin tosiasiallisesti ei ole olemassa mitään menetelmää, mitään tieteellistä keinoa määrittää sitä, että kuinka vanha se kivi on tai kuinka vanha se hiekka on. Ja silloin tullaan sitten kysymykseen, että miten he saavat aikaan näitä väitteitä miljoonista vuosista ja tuhansista vuosista ja muuta tämmöistä.
Eli tämä on osa tätä ongelmaa. Sitten toinen liittyy siihen, jos löytyy eloperäistä ainetta, mutta puhutaan siitä sitten vähän myöhemmin. Puhutaan nyt ensin tästä. Jos sen kiven ikää pitäisi ruveta määrittämään, niin tiedemiehet ovat kovasti yrittäneet löytää siihen keinoja. Ja he ovat sitten päätyneet siihen, että kun havaitaan, että luonnossa tapahtuu muutoksia, jopa kivetkin muuttuvat pikkuhiljaa, jotkut kivilajit nopeammin, jotkut hitaammin, niin ovat kiinnittäneet huomiota siihen, että tapahtuu muutoksia, ajan kanssa tapahtuu muutoksia jopa kivissä. No rapautuminen on perusmuutos, mutta jos nyt käsitellään sellaisia kiviä, jotka eivät vielä ole rapautuneet, niin sitten tilanne on vähän erinäköinen. Ja siellä tapahtuu muutoksia. He olettavat, että alkujaan kivissä on ollut tietynlaisia aineita ja muuta tämmöistä, ja sitten yrittävät määritellä niiden määriä. Esimerkiksi yhdessä hommassa tutkitaan, että onko kivessä argon-nimistä jalokaasua, ja sitten monia muitakin temppuja on. Ja sitten he yrittävät katsoa, että miten tässä tapahtuu ajan kanssa, ja siitä yrittävät luoda menetelmiä, joilla se ikä saataisiin selville. Ja monia menetelmiä ovatkin luonneet ja käyttävät niitä. No se on hyvä niin, ja menetelmät sinänsä saattavat olla hyvinkin luotettavia, eli kun tunnistetaan joku muutosprosessi ja tunnistetaan sen nopeus, niin sitten kuvitellaan, että voidaan ikä laskea. Mutta onko se sitten oikeastaan näinkään? Jotta voitaisiin muutoksen perusteella laskea, pitäisi tietää millainen se kivi oli syntyessään. Ja se onkin sitten mielenkiintoinen juttu. Onko meillä maailmassa sellaisia kiviä, joiden ikä tunnetaan? No onhan niitä. Tulivuoren purkauksessa purkautuu laavaa ja sitten se jähmettyy ja muuttuu kiveksi ja tällä tavalla. Ja tätä voidaan tutkia. No nyt näillä menetelmillä, joilla he tutkivat näitä kiviä, joiden seasta fossiileja löytyy, niin kun he käyttävät niihin näitä kehittämiä menetelmiä, niin kaikki vaikuttaa hyvinkin tarkalta ja yksinkertaiselta ja varmalta, mutta ei se ihan oikeasti ole ollenkaan niin, koska kukaan ei tiedä muutosprosessin alkua. Jos nykypäivänä tunnetun tulivuoren purkauksen jäljistä tutkitaan kiveä ja määritellään siinä erilaisten aineiden pitoisuuksia ja sitten kuvitellaan, että kun kiveä muodostui vaikkapa 5 miljardia vuotta sitten, niin silloin se oli samanlaista. Ja se on ensimmäinen virhe, sillä sitä ei voida mistään tietää. Ei ollut kukaan mittaamassa sen kiven koostumusta ja rakennetta silloin miljardeja vuosia sitten. Toinen asia on sitten se, että näistä muutosprosesseista, jotka tapahtuu, oletetaan, että ne ovat muinaisina aikoina tapahtuneet samalla tavalla ja olosuhteet on ollut samanlaiset. Tätäkään ei tosiasiassa tiedetä, vaan on voinut olla erilaisia juttuja siihen. Sitä ainetta, jonka muutosprosessia seurataan, sitä on voinut ajautua kiveen myöhemminkin erilaisten prosessien kautta, tai sitä on voinut haihtua myös sellaisten prosessien kautta, joita emme nykypäivänä tunne. Ja kaikki nämä johtavat ihmeelliseen tilanteeseen sillä. Kun sitten tehdään erinäköisiä ajoitusmenetelmiä, sovelletaan tähän kiveen, niin mikä onkaan tilanne. Nämä laboratoriot tutkii, ne saavat hyvin erilaisia ikiä yhdelle tietylle kivelle, ja jos samasta paikasta on otettu useampi kivi, kaikki saattavat osoittautua täysin eri-ikäisiksi, mikä tuntuu aika epäloogiselta, sillä kun se kallio on syntynyt, niin ei kai se nyt sitten synny uudelleen toista kertaa, vaikka itse asiassa sitäkään ei tiedetä, sekin voi olla tapahtunut. Ja kaikkea tämmöistä. Eli kun näitä ajanmäärityksiä tehdään, niin tulos on hirveä sekasotku,
eri laboratoriot ja samassa laboratoriossa eri kerroilla tehdyt iänmääritykset ja samasta paikasta otetuista eri kivistä tehdyt iänmääritykset. Se on täydellinen sekamelska. Poikkeamat saattavat olla miljardeja vuosia suuntaan ja toiseen. Käytännössä jokainen ajoitus tuottaa erilaisen iän. Ja tätä ei sitten tietenkään kerrota yleisölle, vaan sitten kun sanotaan, että tämä on nyt 3 miljardia vuotta vanha, niin ei kerrota, että sen iän määrityksessä saatiin kaikkia mahdollisia tuloksia muutamasta tuhannesta vuodesta muutamaan 10 miljardiin vuoteen. Tai ehkä ei nyt ihan 10, mutta kuitenkin. No tätä ei sitten vaan kerrota, vaan väitetään, että näin se asia on. Tämähän on ilmiselvää huijaamista. Ja jos haluat tutustua näihin asioihin tarkemmin, mitä liittyy tähänkin, en rupea tämän tieteellistä taustaa nyt tässä juurikaan tarkastelemaan, mutta esittelen yhden mahdollisuuden. On olemassa tällainen kirja, jota voi käyttää, josta löytyy monia esimerkiksi asioita eri asioista ja myöskin tästä asiasta. Toinen paikka, josta voi hankkia ymmärrystä tähän, löytyy TV7 ohjelma-arkistosta, jonka nimenä on Arkki. Siellä on tämmöinen ohjelmasarja kuin Evoluutio ja arkeologia, jossa on 19 jaksoa, jossa käsitellään juuri näitä asioita. Tämä on koko lailla melko hyvä esitys minun mielestäni tästä aiheesta. Ja täällä näkyy näitä otsikoita, joita on olemassa. Ja esimerkiksi tähän aiheeseen, josta minä puhun, niin liittyy nimenomaan jaksot nimeltä Kuinka vanha maapallo on. Siihen liittyvät asiat. Sieltä voit katsoa, että saat tietoa ja ymmärrystä näihin asioihin. Tässä olen nyt käsitellyt tämmöisen kivennäispohjaisen, eli sellaisen, jossa ei ole mitään eloperäistä ainetta, sellaisen ajoitukseen liittyviä kysymyksiä. Sellaisen aineen ajoitus, joka on syntynyt elävien asioiden, kasvien ja eläinten kuoltua, niin se on sitten kokonaan toinen juttu, mutta jätetään se seuraavaan jaksoon. Kiitos kun seurasit tähän asti.